Suomessa on paljon puhuttu siitä, annetaanko me liian paljon rahaa ulkomaan apuun. Minä otan kantaa nyt tähän asiaan. Kuunnelkaa tarkkaan. Mä oon sitä mieltä, että molemmilta puolilta sä et voi leikata. Sä et voi tehdä niin, että sä et ota tänne maahanmuuttajia ja sit sä leikkaat ulkomaan avusta. Sun pitää tehdä jompikumpi asia. Ja mä leikkaan maahanmuutosta. Niitä ei tarvi ottaa tänne, mutta pitää auttaa niitä siellä, missä heillä on oikea kulttuuri, missä he elävät ja missä heillä on helpompi toimia. Siinä on paljon semmoisia asioita, miksi mun mielestä tämä humanitaarista maahanmuuttoa ei pidä Suomeen ottaa. Me voidaan ottaa ne 1000 kiintiöpakolaista, jotka on sovittu. Mutta muuten meidän pitää auttaa näitä ihmisiä muualla. Tiedätkö, miten muuten käy, jos me ei auteta niitä muualla? Esimerkiksi Afrikassa, kun ilmastonmuutos etenee ja sieltä tulee kuuma ja muutenkin siellä. Jos ihmiset ei tule toimeen siellä, siellä on satoja miljoonia ihmisiä. Ne lähtee vaeltaa. Ja mihin ne lähtee vaeltaa, jos ne Afrikasta lähtee vaeltaa? Se me tiedetään jo nyt, että ne tulee tänne. Ja halutaanko me ne tänne? No me ei haluta niitä tänne. Niin siksi meidän pitää auttaa niitä siellä, missä ne on. Meidän kehitysapu ei ole mitään päätä huimaavaa. Meillä on 0,3-0,4% kansantuotteesta on kehitysapua alle miljardin. Ruotsi on 5-kertainen, Norja on 4-kertainen, Tanska on 2-kertainen. Me ei anneta liikaa rahaa kehitysapuun tänä päivänä. Ilmastonmuutos ei etene Afrikassa, koska siellä kun rakennetaan yhteiskuntaa, siellä käytetään hiiltä, öljyä, maakaasua ja tämän tyyppisiä polttoaineita. Meidän pitää auttaa niitä, muuttaa tämä ilmasto siellä, tehdä ilmastorahastoja, että ne tulee toimeen siellä ja että ne saa ilmastonmuutoksen myös siellä paikan päällä. Se on yksi tärkeimpiä asioita. Koska silloin oikeasti sitten vaikutusta ilmastoon. Sillä ei ole vaikutusta, jos täällä ajaa 100 ihmistä enemmän sähköautolla vai ei, ja onko täällä sähkötolppia tarpeeksi. Mutta sillä, että se ilmastonmuutos saadaan aikaiseksi myös näissä kehitysmaissa. Ja länsimaiden on pakko auttaa niitä, muuten ne ei tee töitä ilmastonmuutoksen eteen, koska niillä ei ole varaa siihen. Tässä on monta asiaa, joihin voi perustaa sen, että meidän kannattaa auttaa ihmisiä. Me ei oikein haluttaisi auttaa niitä ihmisiä, koska me ollaan sitä mieltä, että me tarvitaan Suomessakin rahat. Totta kai me tarvitaan Suomessakin ne rahat. Mutta kyllä me jotain rahaa pitää sinne laittaa, koska muuten niitä alkaa valumaan tänne pilvin pimein. Ja sitä me ei haluta. Sä voit itse miettiä, mikä sun mielestä on oikea tapa lähestyä tätä. Sä et voi ajatella niin, että ne ajais siellä sähköautoilla tai ne tekis jotain sen ilmastonmuutoksen edestä, koska niiden pitää saada leipää ja niiden pitää saada ruokaa itselleen. Sitä ne ajattelee ensin. Jos me ei auteta niitä, niin ne ei tee mitään.